Tuli kauhean nättiä ja so forth. Mutta niin tuo kontrasti, tuo Mirkan rumpu iskun ja tämän teidän laulun äänenpaineen kanssa oli vähän selkeästi liian suuri, eiks vain? Tähän on kaksi lähestymistapaa tähän ongelmaan. Toinen on se, että Mirka myö todella paljon hiljempaa tätä rumpia. Ei taida olla mahdollista, ei. Joten olemme taipuvaisia kääntymään tämän toisen ongelmanratkaisun tavan puoleen. Elikkä heidän tulisi ehkä laulaa hieman äänekkäämmin. Okei, nonni. Tämä mökki on aika iso. Tämmönen vanha jätkä ei näe joka paikkaa, joten Pepu ja Antti antaa vähän apua. Kiitos. Mites kokeillaanko sitä, mikä on toinen monessa muussakin paikkaa? Elikkä te kaikki, jotka olette siellä istuneet penkeillä, niin kurkistakaapa sinne teidän penkeillä. Sieltä ei siis löydy luultavasti yhtään mitään, mutta totta, niin sen asennus on aivan valottavan vaikea laulaa. Päinvastainen asento, mikä seisoma asento on huomattavasti dynaamisesti ja tarkkaalaisen voimakkaan tunnepitoisen äänen tuottamiseen, vai mitä mulle teitse? Aitioissa kanssa, kiitos. Joo, tarvitaan teidän kaikkien tukia. Mä luulen, että hei, voitais testata ihan tällä säädöllä next off. Miten täällä se menee? Ootteko te valmiina? En mä ole lapseni, rinku tässä maassa. Olen pieni veljesi, kuin taivaassa. Sienen pienaisen, jonka antoi köyhälle, pieni sai sun veljesi, enkeleiden maassa. Olihan toinen. Kuinka paljon enemmän irti, kuin pienellä korjausliikkeellä, että tässä iskee sellainen tietynlainen ahneus, mutta tässä kohtaa iskee myös ilkeys. Tällä viikolla, keskiviikkona, itsenäisyyspäivän aattona vierailimme eräässä toisessa kaupungissa. Muistaa kukaan, mistä kaupungista olisi ehkä kysymys? Täältä kuuluu oikein tuollaisen Suomen Turku. Ei ollut vaikka. Mä sanoisin keikalle, että jumalauta lauantaina Helsingissä on tekemistä kuulemista. Ja täytyy kyllä sanoa, että mä veikkaan, että vesipelkittari näytti siellä enemmän kuin täällä, mutta teko on enemmän. Mä luulen, että teistä voisi lähteä vähän paljon enemmän meteliä kuin tää äskeisellä kierroksella. Mitä luulette? Tuota. Yritetäänkö me jotakin lämmittelyä? Joo, tehdään semmonen pieni esileikki tähän nyt. Joo. Mä luulen, että jätetään se ensimmäinen pöljekierros pois tossa. Pitäisikö nää rentoutta? Niin. Mä olen täällä tällaista testattu kaikenlaista, koska suomalainen mielenlaatu on hieman sellainen naapuria ujosteleva. Kirkossa on naapuri, ei saa hyvin hiljaisuus herityskin kuuluvasti, niin itsehän ei uskalla siellä olla juuri ollenkaan. Joten rentoudutaan, tutustutaan vieressä olevan ihmisen, kysytään vaikka nimi, tai sitten aletaan nauramaan sekä itselle, että nauramaan. Toni, moi, mä oon Erkka. No hei, mä oon Erkka. Kuka sä oot? Ujo. Eli sorry, seitsemästä kääpilästä. Hyvä. No tuota. Joka tapauksessa lähdetään tällaisella liikkeelle, että pistetään pää vähän tämän ala-asentoon. Ja tehdään näin. Tällä tökkäisin ääniä teistä. Kaiken näköisiä juttu teki lähettänyt mukaan. No mutta, hei. Kokeillaan ihan oikeesti. Otetaan tuonne ylä. Rekisteritestissä on semmonen... One man. One desire. Erkka Soltro, Tiersin kohdalla. Helsinki. No, mutta hei, mennään tänne. Thank you.
Jumalauta, mahtavaa toimintaa. Ensi jouluna tänne. No mutta hei, joka tapauksessa olemme päässeet siihen pisteeseen, että voitaisiin yrittää muistella, mikä kappale oli kyseessä. Muistaako joku? Mikä? Joo, aivan oikein. Onks valmiina? Nyt iso kokoelma. No ei kokoelma kuulosta, mutta ootteko te valmiina? Silloin. Nyt sitten suurella tunteella, suurella sydämellä, suurella äänipaineella. Koska